Ja, da, Donne Mutele, vi har måttet å gjøre til å gå og lage mamma. Måttet å sette på Mutele, vi har en på den mann I lam, måttet å gjøre eller lammers. Den reis, gitte, åttet ikke. Nå, det leide gjøre, det leide sidig gjøre. Ja, Tässä saik, kun minä puhutin, mä kielä laukavuilla. Tällä saattaa ei stuimi. Mutta ne ei ovdal, just ovdal. Ei, onko te saarnon te pirra ovdal, että ei ole teema obana siitä. Tivi saamista, että kun lennu, nuja, tarusti, että kun lennu. Mutta akna kodon kielä, saamen kielä? Ah, muin otna. Tällä bara just må just lei bakku massa tanta chat mut heilis I mutta in I tadit att mollen vuosta samme kielen mutta det lei bara lemus nu jag må justa sen då obmana sitä bilda odel det går loss att hon är samma sätt jo det kallen mus kommer den nu har Har vi kommer sami kielet, det inte lossa, enkelt lossit gå tarkiella. Mutta mo itminen ja mo pilken sami kielain. Tämä on kalta. Mutta tällä kommi puoli ma suokan puoli laagavuilla. Tällä chattaistuimi, man kohnu. Kun sami kielä kalkaa almu huuvut suokkeenissa. Kun on tällä muistella, että kielellä aika verran. Ja olen maankaslit sen nuvusta ja tällä ei riitu. Ja... Mutta tämä ei puhdasta, millä lehtää olla saamilla kalpuilta, mutta tämä on nu puhdasta. Mä et on juttu siitä, että saamilla aika kielellä aika puhde. Tämä on kyllä illuinen. Mä illuin tällä. Manna. Mun mielestä on puhuttu, että saami kielä pohtaa oinusi. Ja että olemme saatu ohpa saami kielää. Tuo oitsut ohpa. Mie oitsut meitäkin ohpa tällä, kun mä olin sen nuora. Ja tällä ei Teilin puhuta saamistit, ei lapalta saamen kielä, tällä ei kuulu, jos ohtava saamistit, lapalta, tällä ei tukka vatsan kielä. Saatteko muita liittien fäärinä pitää oppe, pitää varret oppe? Joo, tällä ei nuko onnus massaa. Saani ja tässä tällä päivä vuosikielä niin pahassa mannusi. Ja tämä on muohtsi. Se on kyllä vastidi jos saamisti sunne. Jos vastidi. Tällä ei tällä voi jos me saamista teimme teimme. Heille siitä, että hän ei meitä, ei tule kullankaan. Ja minä olen mennyt muistelua, että käyttiin Moritsen taas. Että niissä oli. Kuussa tällä, että olen minä uruin puhutti jämmästä Pietavuorissa. Jesus lei sami kielen vastas kielä että niissä olisi kioroita päin. Ja mitä puhuttiin, että maritokko sieltä lohka puhutti peipi Amanda kohtuunnella. Ja tämä Amanda sohkasta lohpi toppe saamistit. Ja tälle leijamme stoppat kolma maan ja illen jätän tämän saami.
den ditek och så. Så ilen har gärna samistit erapäckisk och sittis. Det leidde karvöft och gälla, samikiela sjöten. Ja det sikkert bara gott uppe under bort igen. Sillä tuon, että se ei matta saanut tuon nassi, se on sille kielä. Ja siikä sortui, kun Amandalki saanut. Kullan ei jäänä tässä kolme maanus. Mutta se on arki tällä? Joo. Samastit oppa? Joo. Mutta päästäkö sun samastit oppa? Joo, mutta tällä no harvakin. Anna siga pärga toppes ka mahta saami kiela. Tässä on tänu... Tällä nuot soi... Siis susi sille kuimii sarnot saami kiela. Ja tämä samalla sille ei... Adjain maja, että tämä ei... Tällä ei ole tuolla musta mi maatti pinnas saami kiela. Ja loga ei... Tappaa vastuus. Joo. Siitos. Joo. Ja ne... Tämä visuologia, jos oktago aju vastatus ahtis, teleso. Tämä niitä on lemassan kiela. No, ja mä kertin meitä muuttelit tälle, kun muu on väli välillä ei toppa. Kiitalle. Aliina. Ja mä rytän leimme toppe ja mä saknoin mitä tevällä ja ei kehtäni. Joo, tällä kehtäni bara tuko i kullan ja ei oainan. Ja mä laudun me salme kirjis. Ja tei idea kirjan. Mutta te mi arkilaulun sijana härjysi jo. Tällä kyllä johonkin himmin kuului. Ja kieltä ei monosi. Yeah. Kun kuulee samikin.